No niin, morjesta Elia ja morjesta Söderkulman frisbeegolfrata. No morjesta Milo ja morjesta katsojat. Tänään siis ollaan Söderkulman frisbeegolfradalla. Täältä puuttuu ykkös- ja kakkosväylä, tämä kolmosväylä toimii ykkösväylänä. Joo, eli me ollaan tekemässä täällä vähän teille birdie-ohjeita. Joo, ja siis tässä mä nyt heitää tuossa noin selkeät 2 linjaa. Siis helpot putit vaan. Niinku, no putteriväylä heittää vaan suoraan, ei mitään ongelmaa olla. Ja kannattaa myös varoa, ettei tommonen aljani pöli kiekkoja. Ja toinen väylä. Radan pisin 80 metriä par 3. Kori löytyy tuolta kiven päältä ja tähän kannattaa heittää tai alivakat midaria tai semi-alivakat putteria Antsaa. Mutta me nyt heitetään tästä drivereita. Joo, en tiedä miksi me tähän päädyttiin, mutta kyllähän neilläkin toimisi läpi koneppi. Joo, ja siis kannattaa heittää tuosta puun vasemmalta puolelta Antsaan tai flättinä, riippuu vähän kiekosta. Joo, ja sit mulla jäi vähän pidempi putti. Sisähän ne pistetään. Ei oo mitään ongelmaa. Ja mulla on tuossa bullseissa. Nostetaan vasta. Ja sit olisi kolmosväylä. 76 metriä. Radan toisiksi pisin. Par 3. Tääkin on toinen putteriväylä. Jos et alivakaata, se menee pieni hyssä. No, niin, no suoraan vaan. Ettei päädy tuonne järveen. Niin, yleensä mä otan vaan kun alivakaan putteri ja heitän pienen hyssä. Joo, mä heitän tosta tosi alivakaan putteri. Aika iso hyssä heitä ja siihen korin viereen kiveen osuu. Tuo on vähän paha tuo kivikko tuossa korin niinku siinä ympärillä. Voi kimmota minne tahansa. Ja tästä sitten haututaan Rievrihon rituaalia. Että... Niin kuin ykkösväylälläkin. Joo. Ja seuraava väylä. Tässä menee tuossa väylä. Tuossa näkyy noin 2 linjaa, tuo keskilinja tuolta oikealta. Ja tässä on putteria siis suositellaan. Tässä näkyy kohta. Toi on kiva. Toi on aika sweet spot, mihin sä tosta heität, mutta siis aika paha greeni näkyy sieltä, että rollit on niinku todella herkissä. Et jos sä et kyllä halua, että se rollaisi sinne alas. Näkyy nyt tässä seuraaklipissä. Eli tossa siinä on aika paha alamäki. Ei näyttäisi klipit niin pahalta, mutta tässä jos mä olisin vaikka 5 metriä takana päin, niin olisi kyllä aika paha putti. Että bogi saattaisi tulla. Sitten 5. väylä. Tää on tämmönen aika tiukka käppi. Tosi tiukka käppi kyllä. Ja tässä suositellaan nyt sellaista suoraa, ihan vähän alivakat kiekkoa, mikä oikein teidän semikorkeana se vikovaa. Niin kyllä se sitten rinki yleensä päätyy. Joo, meillä nyt jää tuohon, ei ole tarpeeksi voimaa meille. Niin jää noihin ojiin. No niin, no tässä yleensä hakee kyllä enemmän niinku tarkkuutta kuin voimaa. Siitä jää tommonen 5 metrin putti. Joo, mutta eihän ei sitä ongelmaa. Sitten radan vaikein väylä. Kyllä, tällainen niinku 90 astetta kaartava väylä. Menee aika 20 metriä eteenpäin, sitten 90 astetta ja 40 metriä oikealle. Mä heitän tosta peruslinjaa ja mä nyt päätin heittää tuolta metsän läpi tollasen. Tosiaan oli vakas kiekkoa heitin. Kyllä. Ja mulla jäi tässä nyt joku 17-18 mutta ei haittaa ja mä oon tossa 12 metrissä. Joo, eli niinku ei missään nimessä mikään hirveän helppo. Tää yleensä pilaa sen perfect scoren siellä radalla. Ja sitten 7. väylä. Tähän rystyllä joku alivakaa putterimidari. Ja kannattaa hakea, no silleen se on niinku tai sekin on linja, että hakee alivakaan mahdollisimman korkeat sen kiven yli. Forekin toimii tosi, mutta on tosi vaikea kyllä arvioida se, että meneekö se kive ohi, meneekö liian pitkäksi. Ja siitä sä nyt puttaat sisään. Ja Elia pääsi tähän sweet spottiin kyllä, mutta helposti menee kyllä pitkäksi, jos heittää rystyllä sellaista Antsaa. Juu, ja sä vissiin pistät bugipasta putin. No, mä nyt päätin laittaa siitä sellaisen pienen. Juu, ja sitten 62 metriä 8 väylä. Kyllä. No tää on tällainen, tääkin on tällainen vähän foren-mallinen, mutta kyllä tää nyt niinku alivakaa kiekolla flättinä toimii rystyllä. Tai suora kiekko Antsaa, siinä sä heität alivakaa kiekko flättinä, vaan siis ottaisit jotain kivat skipit ja siihen tulee ja... No tää oli nyt vähän tällainen kysalainen. Se oli joo. Laskettiin nyt. Ja sulla oli tästä tällainen ihan kiva kolo, mistä saamaan. Joo. Sitten toiseksi viimeinen väylä. Tässä on aika paha. Tommonen 63 metriä ylämäkeä ja korin takana on tosi paha pudotus. Ja toi on, mä en tiedä missä mä heitän tästä driveria, koska se on erittäin paha se green, jos se skippaa sieltä sinne alas, niin ei oo missään nimessä helppoa. Mieluiten midari, jos
käsi riittää. Niin, midari tai puttari. Niin. Sillä ei siis vaan on keskelle linjaa. Niin, ja Ja siitä. sit, no tää on ehkä vähän riski, mutta ei se ole meille mitään ongelmaa, nämä perusputit vaan tästä. Joo, ja mä tässä nyt näytän, että kuinka paha tuo on tuo. Joo, sinne se lähtee aika nopeasti. Ja sulla sitten siitä. Kamera kädessä tällainen perusputti. No ja mä siellä joku NPC hakee toki jääkö. Niin. Sitten pikaväylä. Kyllä. 51 metriä, ei niinku aika perus tämmönen väylä, siellä kori vähän vilkahtaa. Joo, aika paljon puita, siellä on niinku eri käppejä, mutta toi on niinku tossa selkein on toi iso, mikä tossa näkyy. Tossa keskellä. Mut kumpikaan ei sitä heitä. Sä mä heität vähän ei niin selkeetä rystyl käppiä. Mutta no, tässäkin on taas sama ja se heittää forea tai rystyä. joo. Mut niinku, kun mä katson tätä klippiä, miten sä mahut tuolle puun taakse tästä tuolta. No niin. Mutta kannattaa varoa, ettei kaveri pölle kiekkoa. Joo, ja kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa tykätä videosta tilata kanava. Joo, ja ja kiitos kun katsoitte mun puolesta. Ja kommentoikaa, että minne mennä seuraavaksi. Ja nähdään ensi videossa, se olisi moro. Moikka!